keskiössä. Antaa ensin kalja. Tekemään mitään. Noin. Tässä on semmonen juttu, että me ei kuvata tänään kotona. Niin pakko meidän jostain ottaa Essu, luultavasti vikaan näitä paitoja. No niin, kuvailla mukaan. Ei nyt tämmöstä. Pestyn lakana. Noniin. Tää on hyvä. Tästä keskeltä reikä. Mennään itse siitä läpi. Noin. Vähän toispuolelle, mutta hiemme maagikot tollakin. Näin, nyt on tuo. Näin, sitten kun tämä meidän uusi vieras. Imbi, tuut tänne. Morjesta, siinä on... Myönnän ne hölökin kelökin tähän alkuun. Siinä on Riarmedin Indi, basisti. Mitä sä haluaisit tehdä tänään? En mä tiedä. Tää on eka kerta. Makeeta. Makeeta. Mä oon just hyvin syönyt. Joo, mä oon hyvin juonut. Mä huomasin. Hyvä. Jälkiruokaa. Joo. Kokki saa jättää. Mustikkaita. Mä tykkään mustikasta. Mä tiedän. Mustikkapirkka. Kuulostaa erittäin. Me tehdään mustikkapirkka tänään. Ensin laitetaan nää yleiset keittiön välillä, eli ruuvit. Laitetaan ne pois. Sä varmaan haittais mä yhä olea. Ei kemää. Mistä mä aloitetaan? Pohjasta tietenkin. Tyhmä minä. Mä otin valmiiksi täältä raspat jo sulamaan tälleen vähäsen. Sitten me tarvitaan siihen yksi kikkeli, eli kananmuna. Itse otetaan mustikoita valmiiksi. Pakasten mustikoita. Vaikka itse nää oikeesti eilen kerättiin. Avataan päästä suunnasta näköjään yksi kikkeli. Suunnastaan etsimään vehnäjauhoja. Tää on aika pahetti, kun ollaan kaverin kämpä. Kato sieltä löysi. Etään mitään.